Nobicumbeira, já não, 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 Golda Gneita, no Yona Gertia de não, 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 Glogan Zeir, Glong, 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 Nobicumbeira, Dulu, Bessie, Esquirco, Onjo, não, não, Dittare, Catova, não, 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 Nertin, Herangan, Nossa, Jop. Jopan oli pikku pierä tullu, jo lei nonna veröis pohtaan, jota noit ne vajan leistol pojis, jopa tyttö nauruhun veti, lollo, lollo, Dei on neittä, se kehtsä dei on, tyttöre kattoi sitä sukkaa, jalkako lähti mantieten nulkaistaman, no, jo pikku pierää tuli, no, silloin oli härän kaulassa kello, vaan niin kung. Se oli pikku pierä, Millä no, päällä hän? tyttäre kattoi sitä, Mikä se onko niillä päällä? joo, tuli pikku Joka on pierä, niillä hyvä päällä? härkä, no, Joka joo, tuli päällä hyvä ajokka, joo, härkä? tuli Tämä on pikku 80. pierä, nyhän kommer pikku perjo, no. Alla flickura vänder nonno, Katjan kommer pikku Alla flickor per, väntar. nonno, klockan kringer, glong. Ade go yo ay kadelo yo que neita kehcha de ya yo go beko perle bohtan gota keit no veo no soka yel gasto sel kachen ya neita je choko de no ay vaya ya laulo de no pekum perle bohtan veo lo Na joda madil mes velion, na joda ta ja de jo le peko vera boatan gong. Joo, tal vuolle talon jo vaikka jo hekalimi hei jo vulkin et manja gong. Mutta sitten kun lähti takaisin jo sanoi joka minun rekkeen jo haluaa nyt pääsee alataloon jo no heikalle mihin jo lo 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 lo.